Neljäntenä ajopäivänä moottoritietä yhtä soittoa tuo tiestä Pariisiin. Hotellimme oli kaupungin rajalla, josta lähdimme ensimmäisenä päivänä kävelemään kohti seinää. Seuraavat kuvat on otettu punaisesta pisteestä. Tässä punaisessa pisteessä joimme cappuccinon ja caffè cortadon. Ja lähdimme sitten kävelemään katua ylös. Huomasimme maanalaisen ilmarelän alla. Talossa on iso kauppakeskus, jossa ei saa valokuvata. Toisena päivänä liikuimme Eiffelin tienoilla, ajoimme maanalaisella Trocaderolle ja siitä sitten kävelimme Eiffelin suuntaan.
nämä mahtavat muistissani säilyneet suihkukaivot eivät vielä ole toiminnassa. Vielä palanneet. Terveisin Maija-Liisa. Aha.
kolmantena Pariisin päivänä ajoimme maanalaiselle Karusellin pysäkille ja lähdimme sieltä kävelemään kohti Notre Damea.
saa pukkaista.